Haluatko sä kuulla, kun mä korkkaan kossu? Anna mennä. No niin. Tästä tuli helppo peli. Ei tullut. Tää on Megaforce, mä vedän sut paskaksi. No niin. Teekö kikattaa kuin pikkupoika? Ei kun tyttö. On vittu hiljaa. Näitä tässä oikeesti rekordata saatana johon. Pikin vitusti massia kun pistäisin YouTube. Jos tulee B:ltä, mä hatana vittu tapaa. Se on tuo B-jampu viime. Mulla on 11 OP. Ampuuko mainista? No. Onks se siellä? No näköjään kun ampuu hyvin. Että kyllä tää vähän huomattavasti tänne tykittelee, että ei tästä. Mainista tuli. Vittuako sää siellä nyt? Aatuma tröllättiin vähän Tomi. Ammu päähän jossa. Tomi rätki catwalkilta, niin Aatuma aika hyvin tää ampuu. Nyt kyllä tää vähän nyt kuumottelee, ettei täällä. Yes.